No niin, hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa Jyväskylän yliopistoon niin livenä täällä Agorassa kuin sitten myöskin verkon kautta. Tänään on tarjolla yleisöluento, jonka aikana saamme selville sen, onko Jyri Häkämiehen toteamus siitä, että Suomella on kolme turvallisuusuhkaa, eli Venäjä, Venäjä ja Venäjä paikkansa pitävä tässäkin maailmantilanteessa. Tästä aiheesta meille on luennoimassa työelämäprofessori, filosofian tohtori ja Eversti EVP Martti J. Kari, johonka varmasti jokainen on jossain vaiheessa törmännyt. Itse törmäsin Maraan ennen tänne tuloa viimeksi tänä aamuna Aamu-TV:ssä. Eli Mara, ole hyvä. Joo, kiitos. Ja kuuluu sen taakse. Hyvä. Mä puhun teille siitä, että miten Venäjä liittyy Suomen turvallisuuteen. No se ei ole varmaan kellekään mikä yllätys, että se liittyy Suomen turvallisuuteen. On aina liittynyt ja tulee aina liittymään niin kauan kuin Venäjä tuossa meidän naapurissa on. Ja mä itse olen niin kuin pyrkinyt hahmottamaan sitä Venäjän toimintaa jonkun rakenteen tai teorian kautta. Ja kun mä tein väitöskirjaa, mä löysin tämmöisen strategisen kulttuurin teorian, joka on siis syntynyt Yhdysvalloissa 1970-luvulla, kun yhdysvaltalaiset yhtäkkiä tajusi, että ne häviää Vietnamin sodan. Ne niin kuin mietti, että miten on mahdollista, että se on alikehittynyt maa, kun Vietnam pystyy lyömään Yhdysvallat, ja kun ne tajusi sen, että Neuvostoliitolla on täysin erilainen asenne ydinsotaan kuin heillä. Yhdysvallat, jotka joutuu miettimään kaikkea aina 4 vuoden, tai Yhdysvaltojen johtajat joutuu miettimään kaikkea aina 4 vuoden vaalikierrossa. Että jos tulee poikia paljon ruumissäkeissä Vietnamista tai tapahtuu jotain muuta tällaista näin, niin sitä presidenttiä, istuvaa presidenttiä ei välttämättä valitakaan enää. Kun taas Neuvostoliitossa siellä ei johtaja valittu, vaan se järjestelmä tuotti ne johtajat sinne, jolloin sen johtajan ei tarvinnut miettiä sitä, että jos nyt Afganistanissa tai Ukrainassa kaatuu 40 000 tai 80 000 miestä, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Eli se ei vaikuta niin kuin tavallaan tämän johtajan asemaan eikä valintaan. Ja tämmöinen Jack L. Snyder, joka oli asevoimia lähellä olevassa tämmöisessä RAND-tutkimuslaitoksessa, niin hän kehittää strategisen kulttuurin teorian, ja mä löysin tämän silloin tosiaan, kun mä tein väitöskirjaa. Mä omassa väitöskirjassani selitän sitä, että miten Venäjä kokee kyberuhkaa sillä venäläisen strategisen kulttuurin teorialla. Ja tämä on siis yksi kansainvälisen politiikan teoria, ja mun mielestä tämä on aika hyvä. Kaikilla valtioilla on strateginen teoria, isolla firmoillakin on toi strateginen kulttuuri. Siis Suomella on strateginen kulttuuri, vaikka me ei välttämättä ajatella sitä. Venäjällä on strateginen kulttuuri, mikä vaikuttaa hyvin vahvasti Venäjän toimintaa. Firmoilla on myöskin, isolla firmoilla on oma strateginen kulttuuri. Se strateginen kulttuuri kuvaa sitä, että miten se valtion turvallisuuspoliittinen johto, siis sanotaan, miten valtio, mutta käytännössä valtion turvallisuuspoliittinen johto, ihan se huippu siellä, miten ne kokee siihen maahan kohdistuvat uhat ja miten ne reagoi niihin uhkiin. On ne sitten uhat todellisia tai kuviteltuja. Ja sitten, että miten nämä asiat kerrotaan eteenpäin niin, että se, joka voisi uhata sitä tiettyä maata, niin miten sille uhkaavalle maalle kerrotaan, että me reagoimme siihen sinun tuottamaan uhkaan tällä ja tällä tavalla. Tämä on strategisen kulttuurin idea, ja reagointiin kuuluu diplomaattiset keinot, asevoimien kehittäminen, liittoutuminen esimerkiksi. Ja tuossa tuo jäävuori kuvaa sitä, että tuo strateginen kulttuuri, se on hyvin niin kuin syvällä, hyvin vanha, tai se ei synny hetkessä, vaan se kehittyy kymmenissä ja sadoissa vuosissa sille maalle, se strateginen kulttuuri. Ja sitten se näkyy tuolla pinnalla. Näkyy tuolla pinnalla vaikkapa Ukrainan sotana, tai se näkyy tuolla pinnalla jonain muun. Mutta siis se strateginen kulttuuri on älyttömän iso asia, koska se ohjaa sen koko sen valtion toimintaa. Strategisen kulttuuriin siihen voi vaikuttaa historia, maantiede, teknologia, maan hallintotapa ja sodankuvan muutos. Jos ajattelee meitä Suomeen, niin kyllähän
kyllähän meidän strategiseen kulttuuriin vaikuttaa kaikkein eniten tuo Venäjän läheisyys. Ja toinen, mikä vaikuttaa, historia. Että kun me ollaan sodittu, niin ainahan me idästä sitä uhkaa ollaan torjuttu. Ei tänne juuri 1200-luvun jälkeen ole muut hyökännyt kuin venäläiset tai neuvostoliittolaiset, mitä nimeä heistä kulloinkin käytetään. 1200-1100-luvullahan ruotsalaiset toi tänne kristinuskon sun muuta, mutta sekään ei ollut semmoinen, koska Suomi ei silloin vielä ollut olemassa. Mutta siis se, että historia ja maantiede vaikuttaa erityisesti Suomen strategiseen kulttuuriin. Ja sitten tuo juuri tapahtuva historialla voi olla myöskin. Siis juuri tapahtuva historia tarkoittaa siis sitä, että mitä tällä hetkellä tapahtuu, niin sillä voi olla myöskin vaikutus strategiseen kulttuuriin. Eli tämä on niinku se kehys tavallaan, että missä tätä pitää ajatella. Eli kaikki ne semmoiset poliittiset päätökset, jotka liittyy turvallisuuspolitiikkaan, joissa valtioissa, ne ei synny niinku tyhjästä, vaan siellä on taustalla joku. Ja mä uskon, että siellä on tämä strateginen, se valtion strateginen kulttuuri on se, minkä perusteella niitä päätöksiä tehdään, mitkä ohjaa niitä päätöksiä ja ohjaa sitä, miten niitä päätöksiä viestitään ulospäin. Strateginen kulttuuri, se voi muuttua. Se voi muuttua, eli kuvitellaan Yhdysvaltoja. Yhdysvallat oli hyvin eristäytynyt ennen ensimmäistä maailmansotaa. Sen jälkeen sitten ne saatiin, Englanti sai ne mukaan ensimmäisen maailmansotaan. Ja sen jälkeen taas alkoi tällainen isolationismi, eli Yhdysvallat ei juurikaan halunnut puuttua Euroopan asioihin, kunnes taas toinen maailmasta pakotti ne tulemaan Atlantin yli ja sotimaan Euroopan puolesta natseja vastaan. Ja sen jälkeen sitten hän 45 alkoi kylmä sota, ja se kylmä sota jatkuu oikeastaan sinne Neuvostoliiton luhistumiseen asti. Ja sitten Yhdysvallat oli vähän hukassa, että mikä on se heidän strategisen kulttuurin niin kuin uusi ajatus, että mikä on se uhka, miten siihen reagoidaan, miten se viestitään, kunnes tuli tämä 9-11, eli terroristit iskivät tuolla New Yorkissa. Ja yhdessä päivässä Yhdysvaltoja, siis valtavan ison maan, 330 miljoonaa asukasta, maailman johtava teollisuusvalta, maailman johtavat asevoimat, niin yhdestä hetkessä, kun tuli tämmöinen ulkoinen shokki, jota ei kukaan voinut tajuta, muutti Yhdysvaltojen strategisen kulttuurin, eli alkoi terrorismin vastainen sota. Yhdysvalto oli käynyt terrorismin vastaisen sota aikaisemminkin, mutta se oli tavallaan niin kuin sivujuone. Sitä kävi CIA ja sitä kävi muut palvelut, mutta se ei ollut niin kuin tämmöinen ykkösuhka. Yhdessä hetkessä, kun nuo koneet iskeytyi tuohon torneihin, Yhdysvaltojen tämä koko strateginen kulttuuri muuttui. Siirryttiin sieltä tavallaan sieltä tilanteesta, jossa ei oikein tiedetty, että kuka se uhka on. Kun se Neuvostoliitto on luhistunut ja Kiinaakaan ei vielä koettu uhaksi, niin yhdessä hetkessä alkoi terrorismin vastainen sota. Eli siis ulkoinen shokki voi saada aikaan sen, että se valtion strateginen kulttuuri muuttuu. Tai sitten tämmöinen ydinperiaatteiden törmäys. Japani toisen maailmansodan jälkeen teki päätöksen, että he eivät lähetä itsepuolustusjoukkojaan ulkomaille. Eli itsepuolustusjoukko, ne kutsuu asevoimiaan itsepuolustusjoukoiksi, että he ei lähetä ulkomaille joukkojaan. Ennen kuin Itä-Timorissa tuli merkkejä siitä, että siellä tapahtuu kansanmurha, jolloin Japani tavallaan luopui tästä, emme lähetä joukkoja ulkomaille, he lähetti Itä-Timoriin sitten joukkoja. Eli oli tämmöinen ydinperiaatteiden törmäys. Samoin oli Saksalla, Bosnian sota niin kuin ravisteli Saksaa. Saksa oli myöskin päättänyt toisen maailmansodan jälkeen, että ne eivät käytä asevoimiaan Saksan rajojen ulkopuolella. Bosnian sota oli raaka ja siinä oli tämmöinen ulkoinen shokki Saksalle, että hei, Euroopassa käydään julmaa sotaa. Meidän pitää jollain tavalla tähän reagoida. Ja sitten ydinperiaatteiden törmäys. Saksassa oli hyvin vahva tämmöinen pasifistinen ajattelu. Eli 45, kun Saksa oli hävinnyt sodan, siellä tehtiin tämä menneisyyden hallinta. Eli kaikki, mikä liittyi natseihin sun muuta, se pestiin pois. Käytiin, niin kuin se kansakunta ruoski itseään monta sukupolvea.
ja se pasifismi oli niin kuin tällainen hyvin, hyvin, hyvin vahva suuntaus siellä Saksassa, ennen kuin tuli tämä Bosnian sota, jolloin siellä tämmöinen ajattelu, että meidän pitää auttaa, meidän pitää lähettää joukkoja ulkomaille, ettei tämä jatku tämä kansanmurha siellä Bosniassa, ja se tämä pasifismi törmäsi yhteen, ja kävi niin, että se tavallaan se realistinen poliittinen koulukunta voitti sen pasifistisen koulukunnan, ja nythän Saksa osallistuu operaatioihin. Bosnian jälkeen osallistui moni operaatio. Sen lisäksi strateginen kulttuuri voi muuttua johdon päätöksellä. Eli siis johto voi päättää, että meidän strateginen kulttuuri muuttuu. Eli se ei tarvitse välttämättä ulkoista shokkia, se voi olla ulkoinen shokki, joka aiheuttaa sen, että se johto päättää, että nyt meidän pitää muuttaa strategista kulttuuria. Se voi olla se ydinperiaatteiden törmäys, jolloin johto päättää, että me muutetaan meidän strategista kulttuuria. Tai sitten se voi olla ihan niin vaan, että johto päättää. Joissain maissa johto voi päättää, etenkin semmoisissa maissa, joissa ei tarvitse välittää niin kuin demokratiasta, kansanedustajista ja kansasta. Ne voi päättää, että me muutamme meidän strategista kulttuuria. Ja Venäjän strateginen kulttuuri, tämä on Helmut Schmidtin sanoja, 87 Helmut Schmidt, eli Saksan entinen liittokansleri, sanoi, että venäläisen strategisen kulttuurille on ominaista se, että venäläisen on tämmöinen messianin ajattelutapa. Ne näkee, että Moskova on kolmas Rooma. Moskova on kolmas Rooma, eli kun Rooma luhistui, sen jälkeen toi kirkon istuin siirtyi Konstantinopoliin. Kun muslimit valloitti Konstantinopolin, Rooma siirtyi, eli se Rooman perinteet siirtyivät Venäjälle. Itse asiassa siirtyi Kiovaan ensin ja sieltä sitten Moskovaan. Mutta joka tapauksessa Venäjä niin kuin näkee olevansa tämmöinen kolmas Rooma, jonka tehtävänä on käydä pyhää sotaa vääräuskoisia vastaan. Nythän se on puhuttu, nytkin Ukrainan sodan aikana on puhuttu, että ne käy homoja ja lesboja vastaan sotaa ja niin edelleen. Eli se on se kolmas Rooma-ajattelu, että Moskova on pyhä, puhdas paikka, jonka tehtävänä on suojella kaikkea pyhää ja niin edelleen. Ja 1900-luvulla tämä kommunismi edusti ihan samaa. Eli silloin, kun Lenin nousi valtaan, niin siellähän rakennettiin ihan tämmöiset samanlaiset rakenteet kuin uskonnossa on. Eli siellä oli siis Jumala, Marx, jolta tuli kaikki viisaus, ja sitten siellä oli Jeesus, Lenin ja niin edelleen. Eli siis ne rakenteet luotiin ihan samalla tavalla. Eli Moskova oli myöskin kommunismin aikana tämmöinen kolmas Rooma, jonka tehtävänä ei ollut levittää sitä uskontoa ja taistella vääräuskoisia vastaan, vaan sen tehtävänä oli levittää kommunismia ja taistella imperialismia ja aggressiivisesti ja Yhdysvaltoja ja niin edelleen vastaan. Mutta siis se venäläinen on sellainen se Dostojevskilainen ajattelutapa ja Dukinilainen ajattelutapa. Eli siellä niin kuin hyvin voimakkaasti kuvitellaan ihan oikeasti, että Venäjällä on messianin tehtävä. Venäjällä on messianin tehtävä pelastaa Eurooppa. Venäjä pelasti Euroopan Napoleonilta. Venäjä pelasti Euroopan natseilta. Venäjä pelasti Euroopan mongoleilta. Kun mongolit 1240 valloitti suuren osan Venäjää, nykyistä Venäjää, ja piti 150 vuotta sitä aluetta hallussaan, niin sen jälkeen sitten, kun venäläiset taistelivat itsensä vapaaksi siitä mongolivalloituksesta, niin he niin kuin katsoivat, että se, että he sitoivat ne mongolit sinne Venäjän alueelle, niin tarkoitti siis sitä, että ne eivät edenneet länteen. Eli Venäjä ikään kuin uhrautui. Venäjällä oli messianin tehtävä uhrautua, estää mongolien levittäytyminen länteen sillä, että ne niin kuin tavallaan sitoivat sinne Venäjän alueelle. Ja sitten sen jälkeen, kun ne löi mongolit, niin ne ikään kuin pelasti Euroopan. Eli niillä on ihan oikeasti sellainen niin kuin ajattelu, että ne aina pelastaa Eurooppa, vaikka me edes pyydetään, niin ne mielellään pelastaa meitä. Ja sitten niillä ei ole koskaan ollut tietoa demokratiasta. Siellä mongolivallan aikana Novgorodissa oli demokratia. Kaikki vapaat miehet saivat äänestää. Niillä oli Vetsä-kokous, jossa ne sai äänestää. Sen jälkeen Venäjällä ei ole koskaan oikeasti ollut demokratiaa. Se 90-luvun
rosvokapitalismi ja se demokratiakokeilu, niin sitä ei oikeastaan voi pitää, ainakaan venäläiset eivät pidä sitä oikeana demokratiana, vaan ne kokee, että se oli tämmöistä sekasortoa ja ei oikeata demokratiaa. Eli siis niillä ei ole kokemusta demokratiasta ja Schmidtin sanoin, venäläiset ottavat aina orjan roolin, jos se on vain mahdollista. Tarkoittaa siis sitä, että ne ottaa orjan roolin, oli sitten se hallitsija, oli se mongoli valta, oli se tsaarin valta, oli se kommunistinen puolue tai oli se Putinin valta. Koska se kuuluu siihen kansan luonteeseen ja mielellään antaa sen päätösvastuun jollekin muulle, kun ottaa se itse. Hyvänä esimerkkinä on tämä Ukrainan sota. Siellä on kaatunut varmaan 10 kenraalia sen takia, että se taktiikka, mitä ne on käyttänyt, se on hyvin lähellä, tai sen pitäisi olla hyvin lähellä tällaista yhdysvaltalaista pataljonan taistelusta taktiikkaa, missä pataljonan komentaja saa tehtävän, hyökkää tuonne, tässä on noin rajat ja toteuta. Ja venäläiset on rakentanut sitä organisaatiota, niin niilläkin on nämä pataljonan taisteluosastot, mutta se venäläinen mielenlaatu ei sovi sellaiseen tehtävätaktiikkaan, vaan se menee niin, että kun se lähtee se joukko eteenpäin hyökkäämään, jos se pysähtyy, niin sieltä kysytään heti apua ylhäältä, omalta esimerkiltä, mitä me tehdään, joka ei tietenkään uskalla tehdä päätöstä, vaan kysyy ylempää. Ja sitten se menee siihen, että se kenraali tulee sieltä takaa hoitamaan everstiluutnantin tehtäviä ja saa luodin päähänsä. Eli se johtuu sitä, niin kuin sitä venäläistä luonteenlaadusta, ei uskalleta ottaa vastuuta. Ja se menee niin kuin läpi koko yhteiskunnan. Se ei tarkoita pelkästään asevoimia, vaan se tarkoittaa ihan kaikkea, liiketoimintaa ja niin edelleen. Silloin erilainen moraalikäsitys, se käyttäytyy makiavellisesti ja se valehtelee aina. Siis tämä on Schmidtin sanoja, Venäjä valehtelee aina. Eli aina kun se voi valehdella, se valehtelee ja valehtelee, vaikka se ei olisi edes niin kuin loogista. Te muistatte, kun venäläiset meni Krimille 28. helmikuuta 14, niin Putin sanoi, että ne eivät ole venäläisiä joukkoja. Te muistatte, kun Lavrov meni keväällä Istanbuliin rauhanneuvotteluun ukrainalaisten kanssa. Ja kaikki oli valmistautunut siihen, että ruvetaan puhumaan siitä, että miten Ukrainaan saataisiin rauha, koska venäläiset ovat sinne hyökänneet. Lavrovin ensimmäinen lause oli, me emme ole hyökänneet Ukrainaan, emmekä aio hyökätä mihinkään muuhunkaan maahan. Eli se totuuskäsite Venäjällä on paljon niin kuin joustavampi kuin meillä. Kun me ollaan ylpeitä siitä, että me ei valehdella, niin Venäjällä taas, kun pienelle lapselle opetetaan, niin sanotaan, että ei saa kaivaa nenää, ja sitten, että voi vähän valehdella, jos pääsee irti ikävästä tilanteesta. Että se tavallaan se suhde totuuteen on aivan erilainen. Sitten niillä on tämmöinen, ne on vainoharhaisia oman turvallisuuden suhteen, johtuen siitä, että se on mannermaa. Eli sinne on aina hyökännyt joku, sinne on mongolit hyökännyt, sinne on saksalaiset hyökännyt kahdessa maailmansodassa. Sinne on hyökännyt Napoleon, mekin ollaan hyökätty sinne ruotsalaisten kanssa ja yksinkin ollaan hyökätty sinne ja niin edelleen. Eli Venäjällä on se paranoja, että joku aina aikoo hyökätä sinne. Ajatellaan Yhdysvaltoja, Yhdysvalt on Tyynemeren takana, Atlantin takana, ne on turvassa siellä. Tai luulit olevansa turvassa ennen kuin tapahtui 9/11. Mutta siis Venäjä on jatkuvasti vainoharhainen oman turvallisuutensa suhteen, mikä tarkoittaa siis sitä, että oikeastaan Iivana Julman ajoista alkaen ne on pyrkinyt koko ajan laajenemaan. Ne on pyrkinyt laajenemaan etelään, Mustalle merelle, ne on pyrkinyt Siperiaan laajenemaan, ne on pyrkinyt laajenemaan länteen ja niin edelleen. Ja siinä on sellainen surkuhupaisuus, että aina kun sä valloitat jonkun alueen, sä rupeat miettimään, mitä sen nyt saavutetun rajan takana, mikä uhka siellä seuraavan rajan takana on. Sulla on taas, niin kun, sä oot tavallaan taas pakotettu laajentamaan aluettaan sinne. Kun miettii, mitä tapahtui esimerkiksi toisen maailmansodan lopulla, kuinka paljon Stalin otti
Itä-Euroopan alueita haltuunsa juuri sen takia, että se pystyisi niin kuin muodostamaan tuota, turvan sitä uhkaa vastaan. Se oli kuvitteellinen uhka ensin, mutta sehän muuttui sitten oikeaksi uhaksi, koska se NATO nähtiin niin pahana vastustaja ja niin edelleen. Mutta se on niin kuin haasteellista, jos sä valtaat jonkun alueen, niin se ei riitä, vaan sun pitää aina saada seuraava alue. Sun pitää koko ajan työntää tavallaan sitä puskuria kauemmas ja kauemmas. Schmidtin mukaan niin venäläisellä on tämmöinen alemmuuskompleksi, eli ne on aina ollut teknisesti jäljessä länttä. Ja ne itse sanoo, että se johtuu Mongolian vallasta. Eli silloin, kun täällä Euroopassa alkoi skolastiikka ja renesanssit ja niin edelleen, niin Venäjällä se mongolivalta alisti sen kansan niin, että siellä ei kerta kaikkiaan pystynyt tekemään mitään muuta kuin pysymään hengissä valehtelulla, korruptiolla ja väkivallalla. Kun taas meillä lännessä, niin se lähti se, sekä tekninen kehitys että myöskin tällainen niin kuin yliopistoihin liittyvä kehitys sun muuta kovaa vauhtia eteenpäin. Ja tämä aiheuttaa kaunaa venäläisten keskuudessa. Eli yksi syy, minkä takia venäläiset aloittivat Ukrainaa vastaan sodan, on se, että ne on kateellisia Ukrainalle. Kun ne näkee sen, että Ukrainalla on kyky kehittyä, Ukrainalla on kyky lähteä länteen, Ukrainalla on kyky liittyä eurooppalaisiin turvallisuusrakenteisiin, Ukrainalla on kyky liittyä eurooppalaisiin talousrakenteisiin, ja Venäjällä ei ole sitä kykyä, niin tämä kauna on yksi syy. Se ei ole tärkein syy, mutta se on siellä syvällä. Että ne on niin kuin tavallaan, ne kokee, että Ukraina on pettänyt heidät, koska Ukraina on yksi näistä kolmesta slaavilaisesta kansasta, Valko-Venäjä, Ukraina. Ja nyt yhtäkkiä sitten Ukraina päättää, että se lähtee länteen, jolloin Venäjä niin kuin, tuntee, että heidät on petetty ja niin on syvä kauna Ukraina kohtaan. Ja sehän, siis Venäjähän on kehitysmaa. Siis sehän on kehitysmaa, jolla on ydinase, mikä on aika hankala tilanne. Pietari, Moskova, ne on fiksuja kaupunkeja, mutta siis se, että jos ajattelee vaikkapa, että kuinka paljon venäläisillä on vielä, no yksi mittari, ulkovessoja. Joka kolmas venäläinen käyttää ulkovessaa, haluaa jostain. Miettikää, onko se sitten sivistysmaa vai kehitysmaa, en tiedä. Sitten tämä epäluulo. Venäjä niin kuin kokee olevansa uhri. Se koko elämänsä uhri, se oli mongolihyökkäyksen uhri ja niin edelleen. Ja se epäilee, suhtautuu hyvin epäilevästi eri maihin. Venäjällä ei niin kuin ajatella semmoista tilannetta, että kaikki voi voittaa. Että on tilanne, jossa kaikki voi voittaa, vaan ne aina epäilee, että se on nollasummaa. Eli jos noi voittaa, niin meidän täytyy hävitä. Niiden ajattelu on erilainen siellä. Ja ne tuntee olevansa uhri, vaikka ne on niin kuin kymmeniä valtioita kolonisoinut ja kulttuureita tuhonnut vuosatojen ajan Kaukasuksella. Ja meillekin ne yritti venäläistämistä, kahta venäläiskautta sun muuta. Että vaikka ne on niin kuin ollut äärimmäisen aggressiivisia, imperialistisia, niin ne edelleen niin kuin kokee, että he on tavallaan uhreja, heillä on oikeus toimia niin kuin he on toiminut. Tämä on niin kuin Schmidt, miten näki tämän homman. Ja tämä on hyvin lähellä neuvostoton hajoamista tämä homma. Siis 87 neuvostoton hajosi 91 ja sen jälkeen sitten, koska tämä on niin kuin strategisen kulttuurin ydin, koska strateginen kulttuuri muuttuu, se voi muuttua ulkoista sokista tai niistä perusperiaatteiden törmäyksestä tai ulkoista sokista. Kun neuvostoliitto luhistui, niin neuvostoliitossa ruvettiin miettimään, tai Venäjällä ruvettiin miettimään, että ketä ne on. Kuka on Venäjä, minne me menemme Venäjä ja niin edelleen. Ja 90-luvulla johtoon valtaan nousi tämmöisiä nuoria kavereita. Kaidar Chupais, ne oli talousmiehiä, ja Kozyrev. Kozyrev oli diplomaatti. Että hän nousi ulkoministeriksi, ja hän oli tämmöinen länsimainen kaveri. Hän niin kuin ajatteli, että Venäjä lähtee nyt vihdoinkin sille polulle. Että Venäjä lähtee niin kuin sille polulle, missä Ukraina oli ennen kuin Venäjä hyökkäsi sinne. Eli lähtee länteen. Puhuttiin jostain jopa Venäjän NATO-jäsenyydestä. Kauppa kävi
puhuttiin läntisestä talousrakenteesta, puhuttiin jopa Venäjän NATO-jäsenyydestä ja niin edelleen. Ja Kosyrev niin kuin hartiavoimin yritti tehdä Venäjästä lännen kumppania ja Jeltsin hyväksyi tämän näin. Mutta se vaati kuitenkin, Kosyrev vaati, että Venäjää niin käsitellään suurvaltana, ei luistuna suurvaltana, mutta suurvaltana, että lähdetään hakemaan niin kuin lähes pariteettia Yhdysvaltojen kanssa, tai ainakin niin kuin melkein. Ja Gosuri ajoi hyvin voimakkaasti tätä. Ongelma oli vaan se, että silloin kun neuvostot on luhistu, niin nämä tiedustelupalvelut ja voimarakenteet, nämä silovikit, niin sanotut silovikit, ne jäi niin syvälle joka puolella sen rakenteisiin, ne rupesivat niin kuin jarruttamaan tätä, koska ne oli sitä Putinin kaltaisia 1970-luvun KGB:ssä maailmankuvansa muodostaneita, tai Moskovan KGB:ssä, tai missä KGB:ssä vaan, jossa niin kuin nähtiin, että länsi on aina paha, ja maailma on nollasumma peli ja sun muuta, niin ne oli siellä taustalla, ja ne pikkuhiljaa sitten pääsivät kampeamaan ja katsoi, että tämä uusi strategisen kulttuurilinjaus, mitä Kosyrev ajoi ja Jeltsin oli hyväksynyt, ne ei välttämättä sovikkaa Venäjälle, vaan pitää tehdä jotain. Ja jo 1992 itse asiassa niin Pravda alkoi soimata Kosyrevia niin, että hän on niin kuin jakaa tämän entisen sosiaalisten leiriin, eli siis Varsovaliiton maat, entisen SEV-maat ja niin edelleen, ja tasoittaa tietä Amerikan imperiumin laajentumiselle. Eli siis 1992 jo, siis vuosi neuvostojen luistumisen jälkeen, siellä nousi niin kuin tällaisia virtauksia, että jos me lähdetään hakemaan yhteistyötä lännen kanssa, niin me ikään kuin annetaan Amerikan imperialismille vapaa tie. Ja sitten puhuttiin myöskin tästä etupiiripolitiikasta, eli siis se, että meidän pitää laajentua koko aika, että me luovutaan tästä näin. Tämmöisiä kirjoituksia oli. Ja sitten 1996 tämmöinen Jevgeni Primakov valittiin SVR:n, siis hän oli SVR:n johtaja, 1996 hänestä tuli tuo ulkoministeri. Ja Jevgeni Primakov oli siis työskennellyt vuodesta 1956 alkaen KGB:ssä. Hän oli tuolla Lähi-idässä toiminut lehtimiehenä ja niin edelleen. Että hän oli niin kuin tämmöinen vanhan kansan silovikki KGB. Johtaja, hän siirtyi ulkoministeriksi täältä SVR-johtajasta. Eli hän toi sieltä niin kuin tänne ulkoministeriöön tämän ajattelun, tämän KGB-läisen ajattelun, että maailma on nollasumma peliä ja Amerikka on imperialistinen ja paha ja niin edelleen. Ja hän toi myöskin paljon niin kuin entisiä alaisia sieltä KGB:stä tänne ulkoministeriöön. Eli niin kuin, jos me ruvetaan miettimään sitä, että kun meillähän sanottiin, että Suomen turvallisuusympäristö muuttui 24. helmikuuta 2022, niin jos halutaan katsoa tarkempaa, niin kyllähän tämä Primakovin nimitys ulkoministeriksi oli sellainen asia, joka selvästi vaikutti siihen Venäjän strategiseen kulttuuriin. Eli siellä lähdettiin niin kuin tavallaan ulkoisen sokin johdon päätöksellä, Kosyrevin johdolla viemään sitä venäläistä strategista kulttuuria tänne yhteistyön suuntaan ja siihen, että ei olekaan enää nollasumma peliä, vaan tilanteessa, jossa kaikki voi voittaa. Se vähän lähti liikkumaan ja sitten nämä silovikit nosti päätään Primakov ulkoministeriksi ja palattiin siihen vanhaan monivuosisataseen malliin, Iivana Julman malliin, Pietari Suuren malliin, Stalinin malliin ja niin edelleen. Tällainen Boronoev sosiologi sanoi, että Venäjä on aina ollut hakumatkalla etsimässä kansallista identiteettiä, ja aina kun se on löytämäisillään, sen tapahtuu suuri mullistus, jouduttu palaamaan lähtöruutuun. Eli siis kun ajatellaan Kiovan Venäjä, silloin 1240 oli siis se Venäjä. Moskova oli pääosin suota, siis Moskova joen ympäristö,
se oli semmoista suoaluetta, siellä ei ollut juuri kerta kaikkiaan mitään, vaan Kiova oli siis se Venäjä. Mitä tapahtui, tuli mongoli, tuos Kiovan ja niin edelleen, ja sielläkin se valta siirtyi sitten sinne Moskovaan. Pietari Suuri muutti Venäjää, eli hän siirsi Venäjän länteen Itämeren alueelle. Sen jälkeen tuli Lenin, ja Venäjä oli juuri löytämässä itseään. Siellä just käynnistyi länsimaiset investoinnit ja niin edelleen, eli Venäjä olisi voinut kasvaa uudeksi isoksi Britanniaksi sillä tavalla, että kun sinne investoitiin paljon ja niin edelleen, tuli Lenin, jolla oli tämä idea, että tehdään tämmöinen kommunistinen kokeilu, mikä sitten osoittautuikin täysin onnettomaksi systeemiksi. Sen jälkeen taas tuli Stalin. Stalin yritti saada niin kuin sitä maata jalolle ja vähän onnistukin. Tuli toinen maailmansota tai suuri isänmaallinen sota, niin kuin venäläiset sanoo. Ja sen jälkeen sitten 1990-luvun lopussa taas kun Venäjä rupesi löytää itseään, tai Neuvostoliitto rupesi löytää itseään, se hajoski. Eli tavallaan Venäjä niin kuin menee tämmöisissä sykleissä, että se on juuri pääsemässä niin kuin jonnekin, niin tapahtuu iso mullistus ja ne on taas niin kuin lähtöruudussa. Se on äärimmäisen haastavaa johtaa tai olla tuommoisen maan kansalaisena, mutta niin kuin venäläiset niin kuin tietää, että näin tämä vaan menee. Toi Primakov, kun hän pääsi valtaan tai ulkoministeriksi, niin hän ajoi voimakkaasti tätä esimerkiksi Euraasiaa. Hän oli siis arabian kielen spesialisti, että hänen niin ajatukset oli siellä Lähi-idässä ja siellä. Että se ei kattonut, hän ei kattonut Eurooppaan, vaan hän katsoi niin sen Lähi-itään ja niin edelleen. Eli hän niin ajoi voimakkaasti Euraasian yhdentymistä. Ihan samaa, mitä Putin ajaa tällä hetkellä, Euraasia. Ja sitten hän nimenomaan sanoi, että missään tapauksessa tämmöistä kaksinapasta kansainvälistä järjestelmää ei saa syntyä. Ihan niin kuin Putinkin sanoi nyt. Primakov sanoi, että Venäjä, Kiina, Intia vastapainoksi Yhdysvalloille. Ihan niin kuin Putin sanoi tällä hetkellä. Primakov sanoi, että NATO ei missään tapauksessa laajentua. Ihan niin kuin Putin sanoi tällä hetkellä. Ja Venäjän ylivalta kaikilla näillä neuvostoitun vaikutusalueilla pitäisi niin kuin säilyttää. Ihan niin kuin Putin sanoi. Ja sitten, että Venäjän kansallinen turvallisuus riippuu suurvalta-asemasta. Eli siis 1996, kun Primakov naulas nämä doktriininsa, niin sieltä asti periaatteessa Venäjä on ajanut näitä asioita. Siis 1996. Silloin 90-luvun lopulla Venäjä oli vaan niin heikko sotilaallisesti ja taloudellisesti, että se ei pystynyt tavallaan toteuttamaan tätä. Mutta nämä tako koko ajan näiden silovikkien päässä, josta yksi on Putin, toinen on Ivanov, Nariskin, Bortnikov, Patrushev, kaikki nämä, niin heidän päässä ne oli pettyneitä katkeria, kun neuvostot luhistui. Ja ne vastusti Kozyrevia. Ja kun Primakovin doktriini tavallaan tuli pintaa, ne lukittautui siihen, että hei, tämä on keino, millä me palautetaan tämä Neuvostoliiton / Venäjän suurvalta. Eli nämä niin kuin hirveän kaukaa tulee. Niin kuin mä sanon, strateginen kulttuuri muuttuu tosi hitaasti. Eli tässä on niin kuin yhtenä kuvana vielä se, että jos ajatellaan, niin kuin, onko Venäjä muuttunut. Meillä on tsaarien Venäjä, meillä on Neuvostoliitto. Sitten on tämä sekasorron aika, eli tämä 9-luku, tämä Kozyrevin aika ja sitten Primakovin doktriini. Ja sitten Venäjä 3.0, eli Putinin aika. Ja kun te katsotte noita asioita, niin voidaan sanoa, että mikään ei ole muuttunut oikeastaan sieltä Iivana Julmasta Putiniin. Aina oli se 90-luku sekasorroaika, jolloin oli hukassa. Mutta Venäjän strateginen kulttuuri siis on ollut aina periaatteessa sitä Iivana Julman, Pietari Suuren ja Stalinin ja nyt Putinin strategisen kulttuuria. Että se 9-luvulla oli semmoinen mahdollisuuksien ikkuna, jos se demokratia-asia on hoidettu eri tavalla ja jos se länteen integroitumus on hoidettu eri tavalla, niin tilanne voisi olla ihan toinen. Mutta se silovikkien rooli siellä rakenteissa, se on niin vahva, että se, ne pystyi kuitenkin kääntämään sen takaisin tähän vanhaan Iivana Julman doktriiniin. Eli siis
tämä strateginen kulttuuri voi muuttua, se muutos voi viedä pitkään. Se voi viedä pitkään. Eli siis meillä on nyt tuossa naapurissa imperialistinen, aggressiivinen Venäjä, joka pyrkii kaikin keinoin varmistamaan oman turvallisuutensa väkivallalla kuviteltua uhkaa vastaan. Että se meidän pitää mielessä. Ja sitten kun mietitään, että mikä on Suomen strateginen kulttuuri, koska meilläkin on strateginen kulttuuri. Meidän strateginen kulttuuri perustuu oikeastaan Ruotsin vallan aikaan. Eli siis se loi pohjan meidän valtiojärjestykselle. Eli meillä on parlamentaarinen demokratia. Se tulee sieltä. Meillä on oikeusvaltioajattelu. Et siis meidän yhteiskuntasopimus on sellainen, että me valitsemme meidän johtajat. Ne tuottaa meille hyvinvointia ja turvallisuutta. Ja jos meidän johtajat eivät pysty tuottamaan meille hyvinvointia ja turvallisuutta, me vaihdamme ne vaaleissa 4 vuoden välein. Se parlamentti vaihtuu 4 vuoden välein. Venäjällä yhteiskuntasopimus oli sellainen, että se kansa eli omaa elämää ja sitten se eliitti, pajaristo, kommunistinen puolue, mikä se milloinkin oli, ne eli omaa elämää. Ja kansa ei haastanut sitä pajaristoa millään tavalla. Et se pajaristo sai varastaa, kommunistisen puolueen johto sai varastaa, nyt nämä oligarkit saa varastaa valtion rahoja niin paljon kuin ne vaan kerkee. Kansalla ei ole mitään niin kuin menetelmää puuttua siihen. Ja toisaalta taas tämä pajaristo, tämä Putinin ympärillä oleva kleptokratia tai tsaari ei puutu kansan asioihin, vaan kansa saa elää omaa elämänsä. Kansaa tarvitaan tehtaisiin, pelloille ja tykin ruuaksi. Se on niin kuin ainoa asia. Ja ne elää ihan eri maailmoissa. Ei siellä ole sillä tavalla, että hei, nyt me vaihdetaan meidän johto, koska me lähdetään Ukrainaan tapettaviksi, taikka että kun nuo länsipakotteet puree, niin me halutaan vaihtaa semmoinen johto, joka hoitaa tämän asian niin, että nämä pakotteet poistuu. Ei, vaan se venäläinen yhteiskuntasopimus on aivan erilainen kuin meidän. Ja meidän luojan kiitos, meidän järjestelmä on sellainen, että siis meillä on tämä oikeusvaltioajattelu, demokratia, jolla me itse voidaan niin kuin päättää, ketkä meitä johtaa. Jos ajatellaan Suomen strategista kulttuuria, mä kerron sen alussa jo, että historia vaikuttaa ja maantiede. No, historia ja maantiede tavallaan liittyy yhteen, koska aina, jos me ollaan jouduttu sotaan, joko itsenäisenä valtiona tai osana Ruotsia, niin me ollaan pääsääntöisesti sodittu Venäjää tai Neuvostoliittoa vastaan. On 30-vuotinen sota, jolloin me oltiin meidän hakkapelitä riehu tuolla Reininmaalla sun muuta, mutta pääsääntöisesti 1800-luvun jälkeen niin ei meillä ollut mitään muuta uhkaa kuin Venäjä. Venäjä on ollut aina meillä uhka, se on ainoa uhka ja tulee olemaan ainoa uhka, joka vaikuttaa meidän strategiseen kulttuuriin. Johtuen, että me ollaan pieni, Venäjä on tuossa naapurissa ja Venäjällä on tarve aina ottaa alueita sitä kuviteltua tai todellista uhkaa vastaan. Et se niin kun on, ja sehän on sellainen asia, että mehän ollaan kaikki niin kun aina tiedostettu se, mutta siitä ei ole puhuttu sillä tavalla, kun niin sitä nyt puhutaan. Ja meidän turvallisuusympäristöhän muuttui ihan ratkaisevasti toukokuussa 1703, kun Pietari Suuri pelusti Pietarin kaupungin. Ja siihen astihan se Venäjän intressi oli ollut siellä Siperiassa osittain ja osittain siellä etelässä. Katariina Suuri otti Krimin ja niin edelleen. Eli siis Venäjä pyrkii sinne merelle, mutta se pyrkii Mustalle merelle. Ja siitä Ukrainassa saivat maksaa kallisti. Siitä kun Pietari Suuri perustui Pietarin kaupungin, niin meidän turvallisuusympäristö muuttui kerta kaikkiaan. Miljoona kaupunki, pääkaupunki. Ennen talvisotaa 30 kilometriä meidän rajasta oli Pietarin tai Leningradin kaupunki. Ja me ollaan jouduttu maksamaan sitten siitä. Mutta siis meidän turvallisuusympäristö mullistui yhdessä hetkessä, kun Pietari sanoi, että tähän tulee kaupunki. Ja se on niin kuin nyt, se on 300 vuotta varjostanut meidän elämää, tai varjostanut, mutta meidän, siis se on vaikuttanut siihen meidän strategiseen kulttuuriin. Vaikka me ei 1700-luvulla vielä tullut mikään valtio,
mutta se vaikutti Ruotsi-Suomen strategiseen kulttuuriin silloin. Suomen strategisen kulttuurin tärkein ajatus on se, että miten me varmistetaan, että meihin ei kohdistu sotilaista uhkaa idästä. Tämä on se idea. Miten me varmistetaan, että meihin ei kohdistu sotilaista uhkaa idästä? Miten me nähdään se uhka? Miten me valmistaudutaan siihen uhkaan? Miten me viestitään sille uhalle, että jos te uhkaatte meitä näin, me teemme näin? Et se on niin kuin mennyt läpi Suomen historia, ihan sieltä Suomen itsenäistymistä alkaen, niin siis me ollaan aina mietitty, että miten me varmistetaan, että Suomeen ei kohdistu sotilaista uhkaa idästä. Miten me kerrotaan sille uhalle, että älkää tulko tänne, teidänkään huonosti, jos tuutte tänne, ja miten me luodaan semmoiset asevoimat, puolustusvoimat, että me pärjätään noiden kanssa. Ja sitten, miten me reagoidaan, jos se uhka kohdistuu. Ennen toista maailmansotaa mehän pyrittiin ensin, meillä oli hyökkäämättömyyssopimus Neuvostoliiton kanssa ja niin edelleen. Me pyrittiin luomaan tämmöinen reunavaltiopolitiikka Puolan, Baltian maiden kanssa. Se ei oikein onnistunut. Me haettiin turvaa Kansainliitosta. Mä ajattelin, että Kansainliitto varmaan jollain tavalla suojelee meitä. Ja sitten me haettiin liittoa myöskin Ruotsin kanssa. Nämä yritykset jouduttiin talvisotaan. Me jouduttiin yksin talvisotaan. Se oli ulkoinen shokki. Se oli iso ulkoinen shokki. Ja sitten me jouduttiin miettimään, että miten me ratkaistaan meidän turvallisuus jatkossa. Ja sitten meidän piti valita kahden paholaisen välillä. Meidän piti valita Stalinin ja Hitlerin välillä. Ja Stalinin kanssa oltiin jo otettu sota. Niin se me tavallaan ajauduttiin sinne liittoon, de facto liittoon, Natsi-Saksan kanssa. Ei sen takia, että me oltaisiin oltu natsihenkisiä, vaan sen takia, että se oli niin kuin ainoa vaihtoehto, koska me tajuttiin, että toista sotaa yksin Neuvostoliittoa vastaan me ei kestetä. Eli näin, tässä oli tämmöinen ulkoinen shokki, joka vaikutti meidän tuohon strategiseen kulttuuriin. Ja sitten miten kävi? 44, me ei hävitty jatkosotaa, vaan me oltiin jatkosodassa hyvinä kakkosina. Mutta se oli ulkoinen shokki. Saksa katosi. Ja sitten ruvettiin miettimään, että miten me ratkaistaan tämä strategisen kulttuurin kehys, eli miten me varmistetaan se, että uhka ei tule idästä. Ja me tehtiin 48 YYA-sopimus Neuvostoliiton kanssa. Tämä on merkillinen sopimus siinä mielessä, että kyllä meidän maanjohto, puolustusvoimien johto tiesi, että se uhka tulee edelleen sieltä idästä. Mutta tämä YYA-sopimus ikään kuin, tämä oli niin kuin kaksoistodellisuutta. Tämä oli kaksoistodellisuutta, että meillä on sopimus, että jos Saksa tai Saksan liittolainen hyökkää Suomeen tai Suomen kautta Neuvostoliittoon, on Suomi velvollinen ja oikeutettu itsenäisenä valtiona puolustautumaan yksin tai Neuvostoliiton tuella. Siis tämä oli se kehikko siinä. Mutta itse asiassa pääosa suomalaista tiesi, mistä se uhka tulee, ja me liuuttiin niin kuin sen kaksoistodellisuuteen. Me liuuttiin sen kaksoistodellisuuteen, me ruvettiin muuttamaan meidän kansakunnan historiallisia kertomuksia niin, että ei se Neuvostoliitto niin mikään uhka ole, ja me rakennettiin uusia normeja. Täällä laukkasi kaiken näköisiä balalaikka-orkestereja ja niin edelleen, eli siis pyrittiin kulttuurisuhteita luomaan. Tuossa on tuo luottamuselokuva. 70-luvulla aivan kamala elokuva, mutta se kertoo, että miten Lenin oli niin kiva, että se antoi Suomelle itsenäisyyden ja niille. Eli me liuuttiin tämmöiseen kaksoistodellisuuteen, YY-ajan kaksoistodellisuuteen, ja sitten poliitikot kilvan niin kuin toisti sitä edistääkseen omaa poliittista uraansa. Koska 70-luvulla, jos joku olisi sanonut, että YY-sopimus ei ole hyvä sopimus, niin se poliittinen ura olisi loppunut heti. Siellä oli siis ihmisiä, poliitikkoja, jotka ehdotti, että YY-sopimuksen vuosipäivässä tulisi toinen itsenäisyyspäivä. Aika rajua. Mutta tämä oli siinä mielessä kuitenkin taitava sopimus, että tämä niin kuin tavallaan antoi venäläiselle mielikuvan siitä, että meillä on pyrkimys luoda hyvät suhteet Neuvostoliittoon. Ja samalla me koko aika varmistettiin liikkumavara, että me päästään liukumaan kohti länttä. Tuli EFTA-sopimukset sun muuta.
Ja koko aika me rakennettiin meidän puolustusvoimia niin, että jos se kun taas se uhka, jos se tulee sitä idästä, niin mitä me tehdään. Eli me oltiin niin kuin tuon YY-ajan, me oltiin tämmöisessä kaksoistodellisuudessa, mikä jälkeenpäin ajatellen, niin se toimi. Että meitä haukuttiin suomettumista sun muusta, mutta se toimi. Ja tähän liittyy myöskin se, että meillä rauhaliikkeet, vasemmistoliikkeet sun muuta, niin ne saatiin mukaan tähän venäläisten prosesseihin niin, että oli paljon mielestä. NATO on paha, Yhdysvallat on paha, yhdysvaltalaisten ohjaukset on pahoja, neuvostotason ohjaukset on hyviä. Että meillä saatiin aika paljon tähän prosessiin mukaan niin kuin erityisesti rauhanliikkeitä, vasemmistopuolueita ja niin edelleen. Ja sitten, kun neuvostot luhistui, se oli ulkoinen shokki, mutta se oli myöskin meidän poliittisen johdon päätös. Eli me irtisanouduttiin tuosta Pariisin rauhansopimuksesta. Mauno Koivisto sanoi, että Pariisin rauhansopimuksen sotilaiset pykälät ei sido Suomea enää ja niin edelleen. Ja me lähdettiin niin kuin menemään kohti länttä. 95 me muututtiin puolueelliseksi EU-Suomeksi. Eli Suomi ei ole puolueeton maa, vaan Suomi on jo ilman NATO-liittoutumistakin, niin me ei ole enää puolueeton maa, vaan me ollaan valittu puolemme, me ollaan osa Eurooppaa. Vaikka tämä EU on poliittinen ja talouden liitto, niin silti se tavallaan vahvisti meidän turvallisuusrakenteita, mutta ei vielä riittävästi. Tuossa kuvassa on puolalainen MiG-29. Ja viime keväänä, kun Venäjä laajensi hyökkäystään Ukrainaan, niin Puola, joka on hyvin ukrainamielinen ja hyvin Venäjä-vastainen, niin Puola ilmoitti, että he lahjoittaa tuon MiG-29 laivueen Ukrainalle. Ja sen sanoi Euroopan unionin johto. Eli Euroopan unionin johto ilmoitti, että Puola lahjoittaa tuon hävittäjän laivueen Ukrainalle, että saadaan Ukraina ilmavuussa kuntoon. Mitä tapahtui? NATO. NATO ilmoitti, että Puola ei luovuta noita hävittäjiä, koska ne ei halua eskaloida sitä Ukrainan kriisiä. Eli tästä tuli tämmöinen tilanne, että NATO ja EU puhuu eri kieltä, ja sitten nähtiin, että kuka on se, joka vastaa niin kuin sotilaista voimasta, se on NATO. Eli jos NATO ei halua jotain tapahtua, niin se ei tapahdu, vaikka EU haluaisikin sen tapahtua. Tämä on hyvä, edelleenkin tämä laivue on siellä Ukrainan, ei kun tuo Puolan puolella. Ja tätä tarvittaisiin nyt tällä hetkellä, kun Venäjä lamauttaa sitä Ukrainan infrastruktuuria, tätä laivuita tarvittaisiin siellä Ukrainan puolella, mutta se ei ole vielä niin kuin saanut lupaa siirtyä. Neuvostot kun luhistui, niin mitä me nähtiin? Tämä Fukuyama kirjoitti tämmöisen kirjan, että historian loppu. Eli kapitalismi ja länsimainen liberaali demokratia voitti kommunismi. 92. Historian loppu. Anteeksi. Ja Clinton ja Jeltsin kaveras ja niin edelleen. Mutta mitä itse asiassa tapahtui, kun neuvostot romahti? Se silovikit alkoivat etsiä itseään sinne johtopaikoille. Tuossa on Putin. Pääministeri Putin, entinen KGB:n FSB-johtaja, KGB:n everstiluutnantti. Ne lähtivät niin kuin rakentamaan niitä asemia siihen tilanteeseen, että ollaan taas kohta vastakkain asetusallinen kanssa. Ja Primakov alkoi kehitellä sitä doktriinia, hän KGB-SVR-taustainen. Niin. Eli periaatteessa meidän olisi pitänyt nähdä, tämä meille näytettiin, meidän olisi pitänyt nähdä tämä näin. Koska tässä on tämmöinen sarjakuva Economist-lehdestä. Eli miten se Venäjä niin kuin menee, se aina nousee sinne maapallon päälle, se ärjyy siellä. Sitten taloudellisesta syystä talous pudottaa sen pois sieltä ja taas se nousee sinne pallon päälle.
Eli tämä jatkuu, koska täällä taustalla on se venäläinen strateginen kulttuuri. Imperialistinen aggressiivinen valtio, jota ajaa eteenpäin kuvitellut pelot siitä, että joku aina hyökkää sinne. Ja meillähän Häkämieshän nosti tämän asian esille jo 2007. Eli hän oli Yhdysvalloissa, hän sanoi, että niin kuin Panukin sanoi, että Suomen turvallisuus on Venäjä. Hän oli puolustusministeri, hän uskasi ottaa tämän esiin. Kun katsoo noita kommentteja, eri puolueiden edustajien kommentteja, niin aika YYA-henkistä on tämä kommentointi vielä tässä vaiheessa. Eli Häkämies oli rohkea, hän uskasi nostaa tämän asian esille. Koska 2007 Putin oli pitänyt Münchenissä puheen, missä hän toi pöytään tuon Primakovin doktriinin. 2007 Münchenissä Putin kertoi, että Venäjä lähtee niin kuin viemään tätä Primakovin doktriinia eteenpäin. 2007 hänellä oli niin kuin riittävästi voimaa ja valtaa jo. Eli siellä käytiin vielä 2000-luvun alussa tavallaan kamppailua vähän niin kuin Saksassa. Nämä idealistit, liberaalit kontra voimapolitiikan kannattajat. Ja pikkuhiljaa ne voimapolitiikan kannattajat voitti. Ja silloin 2007 Münchenissä niin Putin leväytti niin kuin kortit auki, mikä oli länsiä niin kuin ihmettä, mitä tämä tarkoittaa, että miten tämä yhteistyö ja niin edelleen. Putin kertoi 2007, mitä Venäjä aikoo tehdä. Venäjä aikoo noudattaa Primakovin doktriinia. Venäjä aikoo jatkaa sillä Iivana Julman, Pietari Suuren, Stalinin strategisella kulttuurilla eteenpäin. Ja sitä ei vielä oikein tajuttu. Venäjä oli 2007 jo sen verran vahva. Ei vielä niin vahva kuin se oli 2002-luvun alussa. Mutta joka tapauksessa oli riittävän vahva niin, että se pystyy tekemään jotain. Ja ensimmäinen semmoinen isompi operaatio oli Georgia. Georgiahan oli hyvin kiinnostunut niin kuin läntisistä rakenteista, sekä talousta että turvallisuusrakenteista. Venäjä houkutteli Georgian hyökkäämään tuonne Etelä-Ossetiaan. Eli hyvin tyypillinen venäläinen taktiikka. Etelä-Ossetia oli tällainen venäläisten luoma tasku, joka siis oli itsenäinen valtio lainausmerkeissä, jonka oli tunnustanut lähinnä Venäjä ja joku Venezuela sun muuta. Niin Etelä-Ossetia käyttäytyi niin, että se houkutteli Georgian vastaamaan tulee. Eli Etelä-Ossetiasta ammuttiin sen Georgian puolelle ja sen jälkeen Georgia tulitti sitten Etelä-Ossetiaa ja Venäjän tietenkin, koska heillä on oikeus omien doktriininsa mukaan suojella venäläisiä myöskin Venäjän rajojen ulkopuolella. Niin kuin sanoin, niin siihen strategiseen kulttuuriin kuuluu se, että viestitään, miten me käytetään voimaa. Niin venäläinen sotilasdoktriini 2014 sanoi, että Venäjällä on oikeus käyttää sotilasta voimaa omien rajoinsa takana suojatakseen venäläisiä. Ja tässä on niin kuin malliesimerkki siitä, että miten Venäjä käytti sitä doktriinia ja toisaalta sitä Georgia vähän meni halpaan tässä. Joka tapauksessa käytiin tämä Georgian sota. Ja nythän noin on kaksi jäätynyttä konflikteja, toi Abhaasia ja Etelä-Ossetia tuolla noin. Ja Georgia ei liiku länteen. Se ei liiku Naton suuntaan, se ei liiku EU-suuntaan. Että Venäjästä pitää niinku tavallaan niinku panttina näitä. Ja tähän on ihan sama malli kuin tuolla Ukrainassa. Ja sittenhän meillä puhuttiin, että silloin 2014 venäläiset miettivät Krimin ja aloittivat sodan tuolla Donbassissa, niin meillä ei tavallaan vielä silloin puhuttu siitä, että meidän turvallisuusympäristö on muuttunut. Vähän puhuttiin, mutta edelleen 2014 jälkeen niin kauppa kävi ja niin edelleen, että meillä ei niin kuin, meillä ei riittävästi reagoitu tähän, ennen kuin sitten tuli helmikuun 2022. Siis tämä oli niin iso ulkoinen shokki meidän maajohdolle,
meille kaikille, että miten joku voi hyökätä toiseen maahan, vaikka ne oli hyökännyt jo 2014. Mutta että tämä oli niin kuin tavallaan erityylinen hyökkäys, koska tässä oli tavoitteena tuhota Ukraina valtiona, tuhota Ukrainan kansallinen tarina, tuhota Ukrainan kansa, tuhota Ukrainan johto ja niin edelleen. Eli tässä oli niin kuin suuret tavoitteet tuota koko Ukrainan kansallinen tarina. Niin tämä törmäytti meidän strategisen ajattelun ydinperiaatteita. Ja jännää oli tässä se, että kun tästä alettiin keskustelemaan, niin meillä puhuttiin, että kysymyksessä on turvallisuusympäristön muutos. Silloin kai vielä puhuttu oikein, että no ehkä vähän ruvettiin puhumaan, että Venäjä on aggressiivinen. Ja niin puhuttiin, että turvallisuusympäristön muutos pakottaa meitä tekemään jotain tiettyjä asioita. Ennen kuin sitten ylipäällikkö, eli presidentti sanoi, että nyt on naamio riisuttu. Että nyt on naamiot riisuttu. Ja me tuomittiin se Venäjän hyökkäys. Ja mitä tapahtui? Se YYY-ajan ajattelu siitä, että puolueettomuus on se ainoa. Mä olen YYY-ajan kadetti. Meille opetettiin, että puolueettomuus on se oikea ratkaisu. Että NATO on paha. Neuvostoliitto on naapuri. Uhka tulee Neuvostoliitosta, mutta NATO on paha. Ja tavallaan YY-ajan kadetit niin kuin oppi elämään siinä, että se puolueettomuus on ainoa oikea ratkaisu. Ja niinhän meille kaikille kerrottiin YY-aikana. Meille kerrottiin, että Neuvostoliitto on ystäväsi ja NATO on paha ja niille. Ja sitten meille niin kuin synnytti sellaista mielikuvaa, että se puolueettomuus on ainoa oikea ratkaisu. Ja se johtui siitä, että Venäjä syötti tätä Neuvostoliitto syötti sitä narratiivia meidän poliitikkojen kautta meille. No mitä tapahtui yhtäkkiä? Tämä strateginen kulttuuri voi muuttua myös kansan päätöksellä. Ja tämä on jännä. Kun mä tutkin niitä teorioita, niin strategisen kulttuurin teorioita, niin kukaan, joka kirjoittaa strategista kulttuurista, niin ei ajatellut, että kansa voi muuttaa. Kansa voi muuttaa maan strategista kulttuuria. Tässähän kävi niin, että kun se hyökkäys alkoi, niin yli puolet suomalaista kannatti NATOa, ja sitten kun sota oli käyty reilu viikko, niin 62% kannatti NATOa. Ja poliitikot eivät ottaneet niin kuin tähän NATO-jäsenyyteen vahvaa kantaa. Siellä eräänkin puolueen puheenjohtaja sanoi, että tätä NATO-kysymyksestä keskustellaan kesän puoluekokouksessa. Mietikää mikä tilanne. Koko turvallisuusympäristö menee ihan mullin mallin. Ja sitten puoluejohtaja sanoi, että kesäkuun puoluekokouksessa keskustelemme tästä asiasta. Ja niin edelleen. Sitten 13.4. Siis meidän johto reagoi kuitenkin nopeasti tähän näin, kun ne huomasivat, että kansa haluaa NATO, 62% haluaa NATO. Niin sen jälkeen sitten ruvettiin puhumaan Venäjän uhasta, tehtiin tämä niin sanottu NATO-selvitys. Jos todettiin, että Venäjä pystyy painostamaan naapurimaitaan, Venäjän puhe ydinaseiden käytöstä löystynyt, ja Venäjä on selvästi aiempi valmiina ottamaan suuria riskejä. Eli kun tajuttiin, eli nyt niin kuin ylipäällikkö sanoi, että naamiot on riisuttu, ja ikään kuin siihen perustuen, niin meillä tehtiin tämä niin sanottu NATO-selvitys. Eli katsottiin tämä ympäristö, turvallisuusympäristön muutos ja todettiin, että se Venäjä ihan oikeasti on uhka. Aikaisemminkin se oli aina tiedostettu, että se Venäjä on uhka. Ja ei koskaan puolustua niin kuin harjoitellut mitään Ruotsin hyökkäyksen torjuntaa tai Viron hyökkäyksen torjuntaa, vaan tiedettiin, että se Venäjähän sieltä taas hyökkää, jos hyökkää joku. Mutta siis tämä oli mielenkiintoista. Ja tähän eteni niin, että sitten toukokuun alussa 76% kansasta halusi NATOa. Ja sitten alkoi noin takit kääntyä Helsingissä. Eli poliitikot käänsi niitä takkeja, NATO-takkeja, niin että suhina kuului tänne Jyväskylään asti, koska yhtäkkiä kaikki kertokin, että itse asiassa minä olen aina ollut NATOn kannalla, koska on vaalit tulossa. Meillä on keväällä vaalit. Ja miettii, että jos mä vastustan NATOa, 76% kansasta haluaa NATOa, niin miten mun käy siellä vaaleissa? Jolloin kaikki meillä on tiettyjä puolueita, jotka on aina ollut NATO-myönteisiä. Meillä on ollut tiettyjä puolueita, jotka on NATO-vastaisia. Näiden NATO-vastaisten puolueiden takit kääntyi, niin kuin mä sanoin, suhina kuului tänne asti, koska siellä oli kiire kääntää niitä takkeja. Ja sen jälkeen sitten tehtiin päätös, että haettiin sitä NATO-jäsenyyttä 17. toukokuuta, mikä on hieno asia. Hieno asia.
Jos ajatellaan vielä sitten sitä niin kuin Suomen turvallisuutta, se Venäjä on ainoa uhka. Siis Venäjä on ainoa ulkoinen uhka. Nythän tämä maailma on vähän pirstoloitunut niin, että ei olekaan ihan selvästi, että on vain ulkoinen uhka, vaan on myöskin muita uhkia, johon pitää valmistautua. Mutta jos puhutaan ulkoista sotilaista uhasta, niin se on Venäjä, Venäjä ja Venäjä, ihan niin kuin Häkämies sanoi. Ja niin kauan kuin Venäjän strateginen kulttuuri ei muutu, niin se tulee olemaan. Ja strateginen kulttuuri muuttuu todella hitaasti. Että jos me ajatellaan sitä, että nyt jos Venäjällä joku demokraatti pääsee valtaan tai joku muu, niin se ei ole koskaan meille enää uhka. Koska meidän pitää ajatella se asia niin, että ihan niin kuin 90-luvun alussa, kun Venäjä oli heikko ja se ei muodostanut mitään uhkaa meille, koska se ei voinut muodostaa sitä, koska ne ei tiennyt, ketä ne on. Ne ei tiennyt, mikä niitä strateginen kulttuuri on. Ne kuvitteli, että ne lähtee integroitumaan länteen sun muuta. Eikä niillä olisi sotilaistakaan voimaa uhata meitä. Niin me ei saada tuudittautua toista kertaa enää siihen, että jos Venäjällä nyt jotain tapahtuu. Jos Venäjällä jotain tapahtuu. Siellä vaihtuu johto. Tai se maa romahtaa taloudellisesti. Niin se ei koskaan ole enää meille uhka. Koska siinä voi käydä ihan sama kuvio. Että uusi Primakov tulee ja sanoo, että imperialismi, aggressiivisuus, alueiden valloitus ja niin edelleen. Ei missään tapauksessa saa ajatella niin, että niin kuin 5 tai 10 vuoden jänteellä, vaan meidän pitää miettiä niin kuin strategisen kulttuurin. Se on 30 vuoden jänne käytännössä, meidän pitää ajatella se. Ja niin kauan, kun me ei voi olla aivan varmoja siitä, että Venäjän strateginen kulttuuri oikeasti muuttuu, niin meidän ei koskaan kannata miettiä sitä, että se muodostaa meille uhkaa. Meidän pitää aina valmistautua siihen uhkaan. Ja nyt meillä on onneksi kaveri, me ei koskaan jouduta enää yksin niitä vastaan. Mutta joka tapauksessa niin täytyy miettiä, että se muutos voi pysähtyä. Ja meillähän on toimittu tavallaan hyvin siinä mielessä, että mehän ei, Ruotsihan luopu asevelvollisuudesta. Meillä ei koskaan niin kuin luovuttu asevelvollisuudesta. Meillä on koko aika, siis Puolustusvoimien tehtävänä on Suomen sotilaallinen puolustus. Ykköstehtävä, Suomen sotilaallinen puolustus. Kun monessa maassa lähdettiin näihin kriisinhallintaoperaatioon Suomiin, niin meillä on koko ajan niin katsottu, että Suomen, meidän tehtävä, asevoimien tehtävä on puolustaa Suomea. Ja tämä on hyvä asia. Hyvä asia. Ja mä muistan itse, kun mä olin palveluksessa, niin meiltä usein niin kysyttiin, mitä teistä Venäjää enää, kun Venäjähän demokratisoituu sun muuta. Mä sanoin, että ei välttämättä demokratisoidu. Että ja meidänkin valtiojohdossa oli sellaiset näkemykset, että Venäjä demokratisoituu. Mutta Puolustusvoimat onneksi piti päänsä, ja nyt meillä on aika vahvat asevoimat tällä hetkellä, jos ajattelee sitä, että minkälainen Hornet-hankinnat 95, se niin kuin integroi meidät länteen Yhdysvaltoihin, Euroopan suurin tykistö, yleinen asevelvollisuus sun muuta, että meillä on kyky puolustaa tätä maata ja se on nimenomaan se kehyksenä on se strateginen kulttuuri. Strateginen kulttuuri siellä, että meidän pitää miettiä, että mikä on uhka, miten me vastataan siihen uhkaan ja miten me kerrotaan sille uhalle, että miten me tullaan vastaamaan siihen uhkaan, jos se uhka kohdistuu meihin. Ja nämä on niin kuin hienoja poliittisia päätöksiä, F-35-hankinta esimerkiksi. Se kertoo, että meillä on vahvat ilmavoimat, se kertoo, että me halutaan me integroidaan länteen. NATO-jäsenyys kertoo uhkalle, että me ei koskaan enää olla yksin, että joudutte koko NATO vastaan, jos te haastatte meidät ja niin edelleen. Hyvä. Lopettaisinkohan mä tähän näin, niin voidaan keskustella vähän aikaa vielä. Kiitoksia. Korjaan tuossa yhden virheen, minkä tein alussa, kun unohdin esitellä itseni. Mä oon tosiaan Moilasen Panu ja oon täällä Maran kanssa samassa tutkinto-ohjelmassa lehtorina. Mutta niin, nyt on mahdollisuus kysymyksille. Tehdään näiden kysymysten kanssa sillä tavalla, että kun olette kysyneet kysymyksenne, niin minä sitten parafraasina sen täällä toistan niin, että se kuuluu tuonne verkkoon. Eli ei ole kyse siitä, että haluaisit teidän kysymyksenne muotoilla uudelleen. Onko nyt kysymyksiä vai oliko tämä niin tyhjentävä selitys siitä, että Venäjä on Suomen ainoa ulkoinen turvallisuusuhka? Voi. Joo, kiitoksia. Oli innostavaa kuulla. Tässä esityksessä puhutaan koko ajan uhkasta. Olisiko jossakin yhteydessä
relevanttia puhua riskistä, koska riski ottaa huomioon haavoittuvuus. Joo, on. Kysymys oli, että kun tässä puhuttiin tässä esityksessä uhkasta, niin olisiko relevanttia puhua riskistä, joka ottaa huomioon myös haavoittuvuuden? Joo, varmaan. Kyllä olet ihan oikeassa, mutta mä jotenkin mä ajattelen itse, ennen me ajateltiin niin, että uhka on siis se poliittinen tahto kertaa sotilainen voima. Eli sitä me seurattiin vanhassa elämässä, niin seurattiin aika paljon sekä sitä poliittista tahtoa, että myöskin sitten sitä sotilaista voimaa, että jos toinen on nolla, niin mitään riskiä ei ole, mutta sitten jos ne molemmat toteutuu, niin silloin on aika iso riski. Joo, se on totta, se, mutta se sotilainen voima kuvaa sitä haavoittuvuuden pienentämistä. Joo. Se on multiplikaatiivinen, niin se on. Kyllä. Just sitä mä tarkoitan. Joo. Muuta kysyttävää. Maritta sieltä. Kysymys oli tällainen hyvin, hyvin suora. Pitääkö meidän oikeasti olla huolissaan ja voiko yksittäinen kansalainen tehdä jotain tämän uhkan vähentämiseksi? Siis mun mielestä meidän ei tarvitse olla huolissaan. Mä oon sanonut, että meillä on viisas valtiojohto, meillä on toimiva tiedustelu ja sitten meillä on vahvat asevoimat, puolustusvoimat. Eli siinä mielessä ei kannata hirveän huolissaan olla. Mitä yksittäinen kansalainen voi tehdä? No, mä en nyt mene näihin kotivaroihin, että 72 tuntia pitää olla säilykepurkkeja sun muuta, vaan lähinnä se, että mitä me voidaan tehdä? Me voidaan esimerkiksi informaatio vaikuttamisessa olla joko Suomen tai Putinin puolella. Esimerkki, iltalehdet elää klikkiotsikoista. Ja esimerkiksi tämmöinen otsikko, että Venäjällä on joku maailmanlopun ohjus, saatan tai sarmat vai mikä se on, niin me voidaan joko jakaa sitä eteenpäin tai me voidaan jakamatta sitä eteenpäin. Eli ettei lähdetä siihen tavallaan siihen informaation vaikuttamiseen mukaan ainakaan niin kuin vastustajan puolelle. Mitä muuta me voidaan tehdä? Mun mielestä me voidaan hankkia tietoa. Suomi on esimerkiksi hyvä maa, että me ollaan demokratia, meillä on toi sananvapaus, avoin lehdistö. Me voidaan hankkia tietoa, lähde kriittisesti, katsoa vähän, että mitä me luetaan ja mitä me kuunnellaan sun muuta. Siinä on ainakin niin kuin muutama asia, mitä me tavalliset kansalaiset voidaan tehdä. Mutta ei meillä niin kuin mitään huolta. Ylipäällikkö sanoi, että pidetään päät kylmänä ja se on varmaan ehkä paras neuvo tässä vaiheessa. Mehän ei tiedetä, että mitä sieltä vielä on tulossa. Mitä sieltä vielä on tulossa, koska voihan olla, että Venäjä ei ole nyt vielä pelannut kaikkia kortteja meitä vastaan tähän NATO-jäsenyyteen liittyen. Että sieltä voi tulla jotain, mutta nimenomaan pidetään päät kylmänä vaan. Kaksoiskansalaisia on myönnetty puolustusvoimat, ei ole ollenkaan pitänyt niistä varoituksista, että maanostoja on tehty vaikka miten paljon täällä strategisilla alueilla. Valtionjohto vaan on lisännyt rautateitä kohti Venäjää ja teitä rakennetaan kohti Venäjää. Kaikki tehdään sitä varten, että he vaan pääsevät helposti tänne. Eli kuultiin kommentti siitä, että tavallinen suomalainen on jo kauan sitten huomannut, että olemme olleet liian sinisilmäisiä Venäjän suhteen. Haluatko Mara kommentoida tätä? Joo. Ehkä meillä kuitenkin turvallisuusviranomaiset ovat niin kuin tienneet sen, että mikä uhka se Venäjä on. Ja ne on valmistautunut moniin eri keinoin torjumaan sitä Venäjän uhkaa, että jos se uhka tänne tulee. Että se poliitikot on sellainen haastavia, että siellä on, se voi olla aluepolitiikka, joku radan rakentaminen, se voi olla oman edun tavoittelua, joku
ratkaisuja niille. Mutta se, että ihan niin kuin tavalliset kansalaiset, niin myöskin turvallisuusorganisaatiot meillä, sekä siviili- että sotilaalliset turvallisuusorganisaatiot, niin kyllä ne on niin kuin tiennyt, missä mennään. Esimerkiksi se, että me saatiin 2019 tiedustelulait, mikä oli iso askel. Sitä ei niin kuin tavallinen kansalainen tajuakaan, että kuinka iso asia se oli, että me saatiin tiedustelulait läpi. Ja mehän saatiin vielä ne eduskunnassa niin kuin heittämällä läpi 5/6 enemmistöllä, mikä tarkoitti siis sitä, että meidän ei tarvinnut kahta eduskuntaa istua, vaan saatiin se perustuslain muutos yhdelle. Niin, että kyllä ne kuitenkin ne poliitikot sitten, kun tehdään oikein isoja ratkaisuja, niin kyllä ne niin kuin tavallaan ymmärtää, että mikä on se Suomen etu. Rajavartiolakia muutettiin, kun puhuttiin pakolaisten syöttämistä rajan yli sun muuta. Aluevalvontalaki muutettiin 2014, mikä antoi oikeuden käyttää aseellista voimaa tämmöisten niin kuin, kohtelijoiden vihreiden miesten ryhmiä, joilla ei ole mitään tunnuksia niitä vastaan niille. Eli kyllähän meillä niin kuin kuitenkin työskennellään koko ajan asioita eteen. Sekä poliittisesti että sitten elimet työskentelee. Kysymys oli, että kun Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyys toteutuu, niin millä tavalla se muuttaa Pohjoismaiden yhteistä strategista kulttuuria? No ei hirveästi, koska Ruotsihan on, siis Ruotsihan on ollut Venäjän vanha vihollinen. Jo sieltä, kun Novgorod kävi sotia Ruotsin kanssa Suomen alueella, anteeksi, niin Ruotsin strateginen kulttuuri, siellä on hyvin, se on hyvin samantyyppinen kuin Suomi. Uhka tulee idästä, siihen pitää vastata ja niin edelleen. Eli ei tämä hirveästi niin kuin Ruotsin strategista kulttuuria myöskään muuta. Ruotsi vastaa edelleen omasta puolustuksestaan, mutta nyt sillä on liittolainen, jonka nimi on NATO. Onko mahdollista, että Venäjän huono menestys Ukrainassa tietyllä tavalla vahvistaa Venäjän nykyistä strategista kulttuuria ja kärjistää sitä Venäjän kokemusta siitä uhasta? Se voi olla. Nythän se menee niin, että koska se strateginen kulttuuri on se, miten se johto näkee sen uhan, niin samalla kun se viesti, sitä strategista kulttuuria viestitään sille uhalle, sitä viestitään myöskin omalle kansalle. Ja tässä nyt tapahtuu niin, että Kremlhän tällä hetkellä hyvin voimakkaasti niin kuin kertoo, että ne käy puhtaiden pyhien arvojen puolesta sotaa homorooppaa, nehän sanoo mitä homorooppaksi, geroopaksi, homorooppaa vastaan ja NATOa vastaan ja niin edelleen. Ja mä en tiedä kuinka hyvin se menee siellä venäläisen propagandassa läpi, ei kovin hyvin, mutta jos ajatellaan Ukrainan sotaa, niin Ukrainan sota voi olla, jos se häviää todella pahasti sen sodan, niin Ukrainan sota voi olla sellainen ulkoinen shokki, joka lähtee muuttamaan strategista kulttuuria. Mutta se, että muuttaako sitä pysyvästi, sitä on vaikea sanoa. Tai sitten se voi olla semmoinen, se häviö siellä voi olla asia, mikä saa sen johdon päättämään, nyt meidän pitää muuttaa jotain. Eli Ukrainan sodalla on mahdollisesti vaikutusta Venäjän strategiseen kulttuuriin, mutta vaikea sanoa, miten. Mitäs toi Kiina tällä hetkellä? Siinä on tavallaan valmistelussa, niin Kiina on sotaa. Ja Boris Nemtsov 2000-luvun alussa, niin vähän niin kuin pankkakirjoitus jos Jaakko Pietarisen, siitä kun Kiina uhasta. Miten se näette Kiina uhka Venäjälle? Millainen uhka Kiina on Venäjälle? Siinä on valmistelemassa Kiinan sotaan. Onko Kiina uhka Venäjälle? Mä en tunne Kiinaa hyvin, mutta siis Kiina ei ole uhka Venäjälle, mutta Kiina ei myöskään tue hirveästi Venäjää. Siis tässä on selvästi niin kuin, on isot pelurit, on Yhdysvallat ja Kiina, jotka valmistautuu sinne Tyynemeren suuntaan
2030-2040-luvulla ottamaan mittaa toisistaan. Ja sitten on Euroopan unioni ja Venäjä, jotka on niin kuin tavallaan tämän kakkoskorin pelureita. Ja Kiina ei tule polttamaan näppejään Venäjän takia, koska Kiina näkee Venäjän kuitenkin niin pieneksi peluriksi, että se ei lähde niin kuin ajamaan Venäjän asioita kovinkaan vahvasti. Se, mitä, kun se ajaa Venäjän asioita jossain asioissa, niin se ajaa omia asioita. Alueelle puuttumattomuus niille. Se ei niin kuin, vaan se ajaa omia asioitaan niin kuin Venäjän asioiden kautta. Mutta se ei ajattele niin kuin Venäjä, vaan se ajattelee itteensä. Mutta Kiina on niin kuin se supervalta, Yhdysvaltain supervalta. Venäjä on suurvalta Kiinan mielestä, Euroopan unioni on suurvalta Kiinan mielestä. Mutta että ei Kiina, sille ei ole mitään sotilaisia intressejä tällä hetkellä Venäjän suuntaan, mutta se ei myöskään aio polttaa näppejä Kiinan, Venäjän takia. Kysymys oli, että onko yleensäkään mahdollista viedä suurvaltaa tai supervaltaa, tässä tapauksessa suurvaltaa tai kehitysmaata, millä tavalla sitä nyt katsotaankaan, niin kansainvälisiin oikeusistuimiin sotarikoksista, eli esimerkiksi kriittisen infrastruktuurin tai siviilien pommittamisesta. Siis Venäjä ei tule häviämään Ukrainan sotaa niin pahasti, että meillä olisi oikeus saada sieltä Venäjän johtoa, mihinkä tuomioistuimeen. Niin kuin Nürnbergi tai Tokion tuomioistuimet oli toisen maailmansodan jälkeen, se on eri juttu, koska ne maat miehitettiin ja ne saatiin sieltä nämä sotarikolliset tuomioistuimet. Voi olla mahdollista, että perustetaan tämmöinen Ukrainan tuomioistuin, niin kuin oli Jugoslavia tuomioistuin muun muassa, ja se haastaa niitä käytännön sotarikoksia tehneitä, eli siis näitä rivimiehiä. Ja Kiovassa on tuomittu jo vankeuteen niitä venäläisiä, jotka muun muassa Butšassa teurasti ihmisiä ja jotka on saatu kiinni. Mutta sitä mä en usko, että meillä on kyky niin kuin luoda tämmöinen Nürnberg, Tokio, Haag tuomioistuin, minne saadaan Venäjän johtoon. Venäjä on kuitenkin niin ylpeä, että tapahtuu siellä johdossa mitä tahansa, niin he ei luovuta näitä johtajiaan pois. Ja varmaan myöskin se vallan siirto rakennetaan niin, että ihan kuin Jeltsin silloin siirsi vallan Putinille, hän antoi Putinille niin kuin tehtävän suojella sitä Jeltsinin perhettä, että ne sai rikosoikeudellisen vastuun Venäjällä talousrikoksista. Ja Putin, Jeltsinin perheeseen ei kosketa, ja sillä ehdolla Putin pääsi sinne valtaan. Ihan samalla tavalla varmaan tässä tulee semmoisia diilejä, että vaikka mitä tapahtuu, niin Venäjän johtoa ei haasteta mihinkään tuomioistuimeen. Ne voidaan haastaa, mutta ei niitä saada sinne. Joo, siis onko arviota siitä, että kuinka suuren osan sotilaallista resursseistaan Venäjä on käyttänyt tähän mennessä ja kuinka nopeasti se pystyy niitä resursseja uusintamaan? Joidenkin lähteiden mukaan niin Venäjältä on kaatunut yli 80 000 sotilasta. Tuhottu yli 2500 panssarivaunua. Ammuttu alas ainakin 2500 lentokonetta. Ja se, että nämä miehet, nämä vaunut, nämä lentokoneet on ollut sitä parasta kalustoa, mikä tunkeutuu Ukrainaan. Eli parhaat taisteluvaunut on osa niistä tuhottu, parhaat miehet on tapettu ja niin edelleen. Eli ei puhuta pelkästään määrästä, vaan myöskin laadusta. Ja Venäjähän joutuu nyt korvaamaan, kun oli tämä osittain liikekannallepano, niin Venäjähän joutuu repimään sieltä jopa vankiloista ihmisiä sotimaan Ukrainan suuntaan. Eli
Ja sitten niin kuin Risto sanoi, että 100 ohjusta ammuttiin eilen. Niiltä rupeaa loppumaan myöskin niin kuin nämä modernit ohjukset. Ne joutuu käyttämään vanhoja ohjuksia, muun muassa ilmatorjuntaohjuksia maamaaleihin, mikä tarkoittaa siis sitä, että ne on GPS-pohjaisia suunnistusjärjestelmiä, niissä ei ne ole kauhean tarkkoja. No nythän ne yrittää ostaa Iranilta ballistisia ohjuksia, että pystyy jatkamaan sitä terroripommituksia, joka kohdistuu siihen Ukrainan infrastruktuuriin. Mutta siis kyllähän niin kuin Venäjä kuluu koko ajan, eli huonompaa miehistöainesta. Vaikkakin ne saa niitä paljon rintamalle, niin niiden tavallaan se teho, mitä niillä saadaan irti, niin se ei ole yhtään verrattava enää siihen tehoon, mikä oli siellä hyökkäyksen alussa. Kysyttiin Venäjän valuutasta, ruplasta, joka on keinotekoisesti tällä hetkellä arvostettu. Kuinka kauan rupla pitää pintansa? Voiko se romahtaa ja putoako silloin Venäjän taloudelta pohja pois? Venäjän taloushan tavallaan on jo romahtamaisillaan johtuen siitä, että ne ei pysty sitä hiilivetyä enää tuomaan Eurooppaan niin paljon kuin ne oli halunnut tuoda. Ja sitten taas kukaan muu ei kykene ostamaan niitä vielä pitkään aikaan, koska jo putkisto on muun muassa Kiinan suuntaan. Eli kyllähän Venäjän talous näiden talouspakotteiden ansiosta niin sakkaa. Se on siis itse asiassa sakannut jo aika pahasti, mutta hehän antaa tämän kuvan tietysti, tämän Potjomkinin kulissikuvan, että heillä ei ole mitään ongelmia talous pyörii ja korvaavaa tuotantoa on, mutta se ei ole totta. Että kyllähän se, niin kuin se Venäjän talous natisee. Mutta ongelma on vaan se, että kun siellä on se yhteiskuntasopimus, on se, että se kansa elää omaa elämää, ja sitten se pajaristo elää omaa elämää, niin sillä kansalla ei ole niinku mitään tapaa osoittaa sitä tyytymättömyyttä. Että jos se kansa on niinku tyytymätön siihen johtoon, se lähtee kadulle. Siellä on muun muassa kansalliskaartia, 340 000 miestä, joka alueella on kansalliskaartia. Ja niiden tehtävä on nimenomaan tarvittaessa niin pidättää, hakata sitä kansaa niin, että se ei nouse barrikadeille. Että siis se on aika haasteellinen tilanne tällä hetkellä Venäjällä. Mutta talous ei ole niin hyvässä kunnossa, kuin hän antaa ymmärtää. Otetaan vielä kaksi kysymystä siitä. Vihreä paita. Joo, mennään 100 vuotta taaksepäin. 18 sotaa Suomessa. Miten sä näet, mä en huomannut, että oliko mitään esimerkiksi siitä, miten se on vaikuttanut meidän strategiseen kulttuuriin Suomessa? Siehän on mielenkiintoinen kohta, että siinä oli sekaisin, siinä oli suomalaisia, siellä oli venäläisiä, saksalaisia, Mannerheim oli saanut koulutuksen Venäjällä. Sitten jääkärit ja miten ne vaikutti Suomessa vielä 20-30-luvulla ja 40-luvullakin. Mitä sä siitä ajattelet? Siis Suomen strategian. Millä tavalla, kysymys oli, millä tavalla Suomen 1918 sisällissota on mahdollisesti vaikuttanut Suomen strategiseen kulttuuriin? Siis se on vaikuttanut ensinnäkin sillä tavalla, että me ymmärrettiin se Pietarin läheisyys. Että Pietarin läheisyys on meidän kaikki, mikä liittyy meidän turvallisuuteen. Pietarin turva on meille äärimmäisen tärkeä asia. Sitten tuli myöhemmin Murmansk, koska sinne tuli ydinaseet sun muuta. Eli siis Venäjähän on sellainen kolmio, Murmansk, Leningrad, Moskova. Se on sellainen kolmio, se ydin Venäjä, jonka turvallisuudesta venäläiset on tosi huolissaan. Ja kaksi niistä kulmista on valitettavasti meidän rajan takana. Silloin oli vain Leningrad, mutta se, että silloin me jo tajuttiin, että se Venäjä on se ainoa uhka. Niin kuin me oltiin tiedetty aikaisemmin, isovihat, pikkuvihat niin edelleen. Että se ei vaikuttanut hirveästi meidän strategisen kulttuuriin, mutta 17 me itsenäistyttiin 18, ruvettiin luomaan sitä strategista kulttuuria. Meillä oli näitä tavallaan tämmöisiä toiveita, että tehdään neuvostoton kanssa sopimus, liitytään kansanliittoon, ennen kuin sitten niin kuin se realismi iski meitä niin kuin märällä rukkasella päin naamaa, tuli talvisota sun muuta. Mutta jos ajatellaan sitä Saksa-yhteyttä, niin meidän jääkärithän sai Saksassa tämmöisen tehtävätaktiikkakoulutuksen. Eli meidän tämänkin hetken puolustusvoimien taktiikka- ja operaatiotaito, niin se juontaa aikaansa sieltä Saksasta.
tehtävätaktiikka, mikä tarkoittaa siis sitä, että mitä venäläisetkin pyrkivät toteuttamaan tuossa Ukrainassa, mutta ei onnistunut, kun taas suomalaiseen kansanluoteen sopii hyvin tehtävätaktiikka. Saat komentaa, sun sanotaan, että me tonne otat jo paikka haltuun ja niille, ja sä meet. Mutta sitten miten muuten? Joo. No ehkä se on tärkein, että me tajuttiin se Leningradin tai Pietarin turvallisuuden merkitys meille. Ja sitten tämä on toinen tämä Saksalla kytkentä tehtävä taktiikat sun muuta. Viimeinen kysymys onkin aika mielenkiintoinen. Miten Venäjällä kansa onnistui kaatamaan tsaarin ja keisarin? Miksei se saa nyt Putinia kaadettua? Se johtuu oikeastaan siitä, että 1917 ei ollut tällaista organisaatio kuin kansalliskaarti. Eli Putinhan, venäläiset ammentaa historiasta, venäläiset tutkii omaakin strategista kulttuuria ja sitä historiaa. Silloin ei ollut tällaista kansalliskaartia, joka on nyt rakennettu siihen Putinin suojaksi asevoimien ja Putinin väliin, kansan ja Putinin väliin ja niin edelleen. Vaan silloinhan oli, Pietarissa oli reserviläisyksiköitä, jotka olivat koottu osin Pietarin alueelta, joiden isät ja äidit oli siellä, jonka siskot ja veljet oli siellä. Ja kun tämä kansa lähti liikehtimään, ja kun näille rykmenteille annettiin käsky ampua niitä mielenosoittajia, ne ei ampunut. Koska ne ei ampunut äitäjä, ne ei ampunut veljiä, ne ei ampunut isiä. Jolloin tavallaan se valta kaatui helpommin. Plus sitten sehän oli vallankaappaus. Se ei ole mikään vallankumous, vaan vallankaappaus. Vanha neuvostoliittolainen historiasta kertoo, että se oli vallankumous, mutta se oli vallankaappaus. Eli Lenin pystyi hyvin organisoimaan. Tsaari oli heikko. Ja siellä oli kaikki kohut ympärillä. Rasputin, tsaarin vaimo, saksalainen ja niin edelleen. Eli tsaarin valta oli niin heikko, että se ei pystynyt pitämään sitä valtaa käsissään. Putin taas pystyy pitämään tuon vallan käsissään, kun se peluttaa niitä pajareita keskenään ja silloin se kansalliskaarti sun muuta. Ei kansa pysty kaataa valtaa Venäjällä. Siis se on oikeastaan ainoa kerta, kun Venäjällä on kansa kaatanut vallan, oli 1917. Kaikki muut on ollut enemmän tai vähemmän palatsivallan kaappauksia ja niin edelleen. No otetaan perinteen mukaan sitten kerta kiellon päälle, eli vielä Konstan kysymys ja sitten lopetetaan. Kysymys oli viidennestä kolonnasta, eli vaikuttajista, jotka ovat yhteiskunnan tai ryhmän sisällä, onko mahdollista, että Suomessa vaikuttava viidennen kolonnan valta kasvaa sillä tavalla, että sen vaikutus esimerkiksi suomalaisessa informaatioympäristössä kasvaa ja tekee meistä alttiimpia vaikkapa Venäjän hybridivaikuttamiselle, vai suojeleeko meitä meidän hyvä koulutustaso ja medialukutaito? Siis puhut Venäjän viidennestä kolonnasta. Siis varmaan Venäjän viidennestä kolonnasta, joka on Suomessa. No meidän pitää ymmärtää se, että se venäläinen diaspora, mikä meillä täällä on, niin se ei ole mitenkään homogeeninen. Vaan ne jollain tavalla Venäjään sidoksissa olevat tai venäjän kieleen sidoksissa olevat ihmiset, ne on tullut eri aikoina. Ja siellä on omia kuppikuntia sun muuta. Eli ei voida ajatella, että kaikki Suomessa olevat venäläiset on uhka. Ei missään tapauksessa. Tai että venäjänkieliset, jotka on täällä, on uhka. Entä venäjämieliset, Juhan Beckman ja muut vastaavat toimijat? Joo. No ihan selvää on, että Venäjä varmaan pyrkii informaatioon vaikuttamaan meihin kaikki ja osa. En pysty sanomaan, ehkä pieni osa siitä diasporasta on
niin kuin Putin-mielisiä. Ja mitä mä oon niin kuin nyt seurannut, niin näyttää, että se vanhempi väestö on Putin-mielisiä, jotka on siis sen vielä jollain tavalla joku linkki sen Neuvostoliittoon. Niillä on semmoinen kaipuu siihen Neuvostoliittoon. Niillä on kaipuu semmoiseen asiaan, mitä oikeasti ei ole koskaan ollut. Ne näkee sen Neuvostoliiton eri tavalla. Ne ei muista, että Stalin tappoi 20 miljoonaa venäläistä niille. Mutta se, että en mä niin kuin näe sitä venäläistä diasporaa meille, minä erityisenä uhkana. Meillä on turvallisuusviranomaiset, jotka työskentelee heidän parissa. Ja sitten taas tämä, niin kuin tämä suomalaisten pro-Putin liikkeet, niin ne on kaiken kaikkiaan aika harmittomia ja vaarattomia. Kaikki tunnistaa ne. Siis rokotedenialistit siirtyikin yhtäkkiä pro-Putineiksi ja niin edelleen. Että ne niin kuin tunnistetaan tämmöiset niin kuin, valtavirasta poikkeavat ilmiöt kyllä hyvin. Että en mä olisi hirveän huolissani. Hyvä. Kiitos, että tulitte paikalle joko livenä tai verkon kautta. Jyväskylässä on ylihuomenna joulun avaus, joten tässä on varmaan hyvä mahdollisuus paitsi kiittää vielä kerran tänne tulosta, niin toivottaa myöskin oikein mukavaa joulun odotusta. Ja lopetetaan antamalla Maralle aplodit.